Hei hei, tänään tehdään pinaattilettuja. Ja jos sä et ole tehnyt vielä itse kotona pinaattilettuja, niin ota tästä resepti talteen ja kokeilepas tehdä. Nämä on meinaa aivan sairaan hyviä ja helppoja tehdä. Ennen kuin lähdetään tekemään tuota pinaattilettu taikinaa, niin muista painaa peukaloa tälle videolle ja sä saat itse tietty päättää suunnan. Eli homma lähtee liikkeelle tosta, että rikotetaan kaksi kananmunaa astiaan. Ja nämä on nimenomaan lattiakananmunia, ei häkki. Häkki, paha juttu, lattia parempi, luomu paras. Siellä on munaset ja munien rakenne rikotaan. Noin, se on aika hyvä. Sitten pistää 0,5 litraa maitoa. Mitataan nyt oikein tarkasti. Se on siinä. Seuraavaksi noin teelusikallinen suolaa. Se on suunnilleen tuossa. Sitten 2 teelusikallista sokeria. Vehnäjauhojen kanssa mä sanoisin, että noin 3 desiä. Mutta kannattaa vähän katsoa sillä silmällä, että se koostumus näyttää semmoiselta sopivalta, että se ei jää ihan liian liruksi. Tuossa on se 3 desiä vehnäjauhoa. Mä laitan tän ensin ja katson sitten sen koostumuksen, että jos tarvii lisätä, niin pistetään lisää. Mutta sanotaan, että minimissään 3 desiä. Mun mielestä näyttää pikkusen vielä lirulta tää taikinan alku. Eli mä pistän siihen vielä noin 0,5 desiä lisää vehnäjauhoja. Nyt rupeaa jo silleen niin kuin tuntuu vähän jämäkämmältä, ettei ole semmoista ihan pelkkää lirua. Toki tää vielä jääkaapissa, kun se noin 1,5 tuntia tekeytyy, niin nämä jauhot vähän turpoo ja sit vielä kiinteytyy. Mutta mun mielestä tässä vaiheessa ei saa olla vielä semmoista ihan liian lirukkaa toi taikina, että siitä tulee muuten vähän semmoinen kehnonlainen. Sitten taikinaa sekaan pistää vielä 2 ruokalusikallista rypsiöljyä. Ja pinaattiletuthan ei olisi mitään ilman tätä pinaattia. Mulla on tässä kotimaista pinaattia 150 grammaa. Tää on tässä näin joku reilu 1,5 tuntia ollut mulla huoneen lämmössä. Ja tää rupeaa olla jo aika kivasti sulanut. Eli se lisätään tonne taikinaan sekaan. Eli sekoitellaan oikein kunnolla tää pinaattitaikina seos sekaisin. Pistetään tonne jääkaappiin noin 1,5 tuntia tekeytymään. Ja sen jälkeen ruvetaan paistelemaan pinaattilettuja. No niin, 1,5 tuntia on kulunut. Tässä on meidän pinaattilettu taikina. Aika hyvältä näyttää. Ei ole mitään semmoista hirvittävää lirua. Ja paistohommaa mä käytän tämmöistä oikein kunnon valurauta paistinpannua. On ehtaa tavaraa ja tällä kyllä tulee hyvät letut. Toi ei ihan hetkessä kylmene ja todellakin hyvät letut tulee. Jotkut käyttää tässä paistovaiheessa myös semmoista voi kautta rypsiöljyseosta, mutta mä jotenkin oon tykännyt tehdä tän itse niin, että mä pistän sen rypsiöljyn tonne taikinaan, sotken sen siihen ja sitten paistan letut itse sitten ihan oikeassa voissa. Hetken aikaa tässä alkuun annan ton pannun ottaa kunnon tosta lämpöä itteensä, että se ei heti pääse viilenemään, kun mä pistän sinne voita ja sitten tota taikinaseosta. Niin se pysyy kuumana sitten koko paistamisen ajan. Monesti tämän ensimmäisen leton kanssa on vähän sitä hakemista, että löytyy se oikea lämpötila, mutta kyllä se siitä yleensä tasaantuu. Tästähän näitä rupeaa pikkuhiljaa syntymään. Kaikki letut on paisteltu, ruvetaanhan maistelemaan. Mikä on lopputulos? Pinaattilettujen syöntitapoihin on varmasti niin monta kuin on itse syöjiäkin. Mutta mun tyyli on ilman hilloa ja rullaten. Oi vitsi. Letut on aina aivan älyttömän hyviä. Suosittelen.
Pinaattiletut on in. Vähän on kuuma, mutta kyllä sen verran pystyy kärsimään, että letun saa syötyä. Pinaattiletut on aika täyttäviä. Esimerkiksi niin kuin iltapalaksi voi vetää sitä ihan hyvin muutaman tosta ja jättää vaikka aamuksi vielä pari. Jos vaan sattuu malttaa näppiinsä pitämään erossa tuosta lettukasasta. Kommentoi, ootko sä maistanut pinaattilettuja ja nimenomaan kotitekoisia pinaattilettuja. Kiitoksia oikein paljon, kun katselit tämän kertaisen videon. Nähdään taas ensi kerralla.